Miltä tuntuu asua ja tehdä koulutöitä täällä Kiipulan alueella? Kyllähän se ihan kiva. Joo. Jata frisbeitä. Sehän on tuttu Pälsiseen vastaus. Entäkö Sini? No ja jees, pari vuotta sitten asunut täällä ja pitänyt välivuodet. Ja sitten tullut nyt taas asu pariksi vuodeksi. Ihan jees toimintaa, pääsee harrastaa biljardia ja frisbeegolfia, pyöräilyä ja mitä Hei, nyt Ismo, onkaan. Mä oon vähän tuus pitää tätä hetkeä. monipuoleinen. Tätä mun kameraa. Niin, sä oot ihan samalla mihin mä. Yli 100 frendiä Mua. jo saatu Facebookiin ja tänne. Älä koske sitten mihinkään. Pidä vaan ihan tässä tälleen. Joo. Okei. Tällähän paikkaa täällä Kiipuilla on. Mutta tää on myöskin rauhallinen, että kaikkia kunnioitetaan. Suosittelen tänne hakea sitten kesällä tai syksyllä tai talvella. Tää on erinomainen. Täällä on paljon vapaa-toimintaa sekä toi rauhalliset mestat, rauhalliset paikat ja mahdolliset ja hyvät lenkkeilypaikat. Itse käyn täällä melkein joka päivä. Melkein. Huomakaa, melkein. Täytyy täällä myöskin teille katsojille videoita. Ja tervetuloa Kiipulaan, jos haluatte tutustua tähän. Ja tervetuloa. Olen kaikkien kaveri.